Elikkä olen yliluotarti Antti Pekka Kaarna Lappeenrannan varuskunnan komentaja. Itsekin alkuperäinen rakuna, vaikka hämää kaikkia tuossa laivaston vaatteella. Elikkä tässä on lippueskadrona Kornetti, jolla tämä joukko on aikanaan tunnistettu ja sen joukon tärkein tunnusmerkki. Ja tätä kantoi ennen vanhaa sitä aina se Kornetti, nuorin upseeri, oli lipun kantajana. Tällä sitten taistelussa oma joukko tunnistettiin. Ja vähän erinäköistä se taistelussa. Menikö tämä niinku se joukon keuloilla tämä lippu? Ei varmaan ihan keuloilla mennyt, mutta se oli siellä näkyvissä. Oli näkyvissä, kyllä. Vihollinen omatkin tiesi, että kuka meni niissä. Kyllä. Selkeät säännöt. Ja sitten täällä on näitä lauhoja näistä. Tässä on Luovejoki 1944, tämä on tai ollut sitten niinku edellisessä sodassa mukaan. Joukon tärkein tuntuu. Joukon tärkein tuntuu. No sitä on säilytty täällä. Mikä se nyt sitten, mihin joo, se nyt jää? Tämä oli rakunaiskadronan hallus, ja nyt kun tämä lakkautetaan, niin sen takia tämä luovutettiin nyt rakunan komentajalle, eli maasotakoulun apulaisjohtaja, niin hän on myöskin samalla rakunoiden perinnekomentaja, niin sanottu rakunakomentaja. Ja nyt tämä luovutettiin joukon johtajan haltuun, ja tämä siirtyy nyt sitten tuonne oikeasti rakennuskornettiin, eli soittokunnan tiloihin, koska rakuna soittokunta jatkossa vaalii rakunoiden perintöä. Siirretään sinne. Selvä. Hienoa. Kiitos. Kiitoksia.